No niin, ei ole tullut hetkeä taas videota tehtyä, vaikka tässä paljonkin tapahtunut, mutta ollut semmosia hommia, että ei ole oikein kerennyt ruveta kuvailemaan. Eikä ole muutenkaan jaksanut koko, tai niinku aivaa höpötellä. Mutta joo, tässä mä sain tavettilla vedenpumppailu pumppailtua ja mä siinä huomasin, kun mä sitä pyöritin, että se tämä laakeri piti sellaista kivaa rutiina-ääntä ja no sehän oli sitten tältä puolelta, kun kahtoi siellä haulit näkyy ja tässähän oli se semmonen vika, että se tuolta paino vettä ja lietettä hirviällä painehella suoraan tuonne laakeriin tuolta akseliputkesta. Niin, siinä oli vähän, että pitää muutenkin sekin ongelma fiksata. Ja, no, mä tein kai muuta tuumassa toimeen. Ja, no, tämä ottaa irti, tämä on varmaan vaan tuon aurinkopaista, että mä enää itsekään, mutta siellä on murtopultti tuon viheriä koplingin sisällä. Ja. No, siellä on se murtopultti vaan ja ottaa tuota ei tämä irti ja tuo kulumavaihe ja no siellähän oli kaikki pultit viimeiselle kiertäjälle asti vastusti. Tuo nivelakselikin oli tuonne porhiinsa niin kangistunut, että se piti talttaa hakata tuonne sauman väliin, että sen sai irti ja sitten kun tämä oli no justiinsa se viheriä holokki, niin siellä on nivelakselin poorit täällä kulmavaihteen puolipäässä, niin se oli kulunut ne poorit, ei paljua, ehkä millin verran niin kuin tämä poorin reuna, mutta siinä on sitten tässä kulmavaihteen akselilla on tuo kolo tälle pultille myös tuolla pääsee, siitä kohdalta se ei ollutkaan kulunut, niin sehän oli semmoinen lukko siellä, se oli paikalle, he, miten se jos sanoisi, kulunut, että siellä oli semmoinen pykälä välissä, niin sinnehän sai laittaa palikkaa tähän näin ja rautakangelaa vääntää ja kaikki, että se sai pikkuhiljaa sieltä tulee ja oli muuten sitten lujassa se tuo holokki. Sieltä oli mennyt murtopultti poikki, oli vaan pyöritetty, niin se oli leikannut kiinni siihen akselihin. Mä sitä pilleillä kuumeisin, että se oli ihan punainen ja hakkasin lekalla. Ja pyöritin sitä, että se kauttahaltaa tuli lämmitettyä ja hakattua ja samaan aikaan ulosvetimellä, laakerivetimellä pänninkiä. Niin se sen verran laajen, että se sai tulehen ja sielläkin oli semmosia niin kuin millin pykäliä kääntynyt rautaa ja siinä 2 tuntia meni pelkään tuo irrotuksessa ja toinen 2 tuntia, että se sai sovitettua takaisin paikalle ja sehän piti viilalla käydä akselin pää läpi ja nivelakselin poorit ja tuo holokki ja murtopultin reijät porata uudestaan läpi ja nekin oli jotenkin niin kovat ne reijän reunat, että siinä meni terät tylsäksi. No, se sai irti ja uuden laakerin paikalle. Ja mä nyt tänne tein tämmöseen prikaa mattoruokkijan matosta. Tuo pyörii tuo akselin mukana. Että jos sieltä tulee sitä nestettä, niin se osuu tuohon ja lentää pois eikä tuonne laakerin pohojaan. Ja täällä on sitten semmonen jännä kumimatto laakeri puslahomma, niin se oli väljistynyt. Mä sitä pikkusen lyhensi ja pyöritin sinne ympärille kaas mattoruokkiamatosta suikaleheen. Se jonkun 6 mm sitä tiukenti ympäriltähän, niin tämä on nyt semmonen, että mä en tiedä saanko mä tässä videolla, mutta sen tuo kulmavaihe laittaa vastaan, mutta se oli vielä semmoinen, että se sai
käsiin pystyy tuosta pyörittämään, niin mä uskon, että se... Ja, no. Ja siellä on vielä, tuntuu pari milliä klappi, että se voi olla, että se sitten asettuu sinne paikoilleen. Ja no, siinä sitten kun oli hyvin saatu vehe taas kuntohon, niin mä sitten, että koitetaanpa saisiko nämä nivelakselin kuoret. Tässä ei ollut muuta kuin vaan laitto paikalleen, se oli jotenkin päässyt lipsahtaa se liukurengas sieltä uraastahan. Tai no siellä oli joku kauhia pykälä osunut joku kovaa siihen reunahan, niin se ei pyörinyt se liukurengas siellä uraasahan keviesti. Mä sen otin pois ja tästä nyt sitten vähän menneisyydestä viisastuneena laitoin tämmösen lisänarun, kun mulla kerran unohtui tää akseli tuohon päälle, laski säiliöhön ja kuului blumps. Sitten piti harjaterääkseen päähän koukku tehdä ja onkian niin kauan, että tunsi, nyt siellä on se nivelakseli täällä, onko tuolla ristikko, on, sai kiinni ja ihme kyllä sain sen sieltä ylös. No, tässä oli paljon mielenkiintoisempi. Tämä oli niin loppu tämä kiekko tai nämä kiinnitykset. Mä sinne nippusteihillä laitoin sen kiinni ja tuosta vähän näkyy, se on ihan vääntynyt tuolla lailla nuo lukkojutut, niin se ei enää, vaikka se kasas niin kuin piti, niin se ei kunnolla sitä purista. Niin kuin tuossa näkyy, miten se pitäisi olla tuommoinen suora. No, ei ole oikein. No, mä sain se sitten. Siellä on tuommoinen ura, mä pienellä poranterällä sitä avasin ja nippusteet sinne ja yhdellä isommalla tuosta reunasta kiinni. Eipä se, siinä olisi ollut semmoinen pikkuinen muhuvi, mutta se varmaan sillä on mennytkin rikki, kun tämä pääsee kääntyhyn näin. Niin se sitten osuu se muhuvi ja vääntää koko homman rikki ja ei se mun kumminkaan suojaa tätä levykytkintä. Niin ja mä vaihdan tuonne vielä uudet Stefaakki. Stefaakki tuli vaihettu, että siitä nyt pitäisi olla taas pumppua pitkäksi aikaa. On muuten vähän tiukka tähän taapetin perään. Tää on vähän oikea soli, kun ne sanoo, että se kuurankoppi tulee melko taakse sinne. Vähän jänskätti, että tuleeko se koppiin. Mutta joo, tämähän saisi tästä nyt viiä pois ja kahtua sitten, että laitanko mä alatalakkaria perähän ja lähden tienreunoja vai pistääkö suoraan pienarmurskaa ja johonkin isompaa koneeseen. Mutta joo, sitten tässä oli muuta ohjelmaa. Meillä meni tuo hyvä kone, hei, paalikäry ryssänteli sitä kumia rikki ja sehän, mä en muista miten se silloin olikaan, kun oli nuo sotahomma alako, niin jostain syystä näistä neukkuarmeijavehkeihin ja renkahia, niin ne oli vähän kivealla maailmalla, niin ostettiin sitten tämmönen vanha kusikärry teli renkahineen ja niin joo, kun sitä meni tuo napaa rikki. Siitä meni nuo pinnapultit. Niin se on tommonen tihiäkierteinen tuo jenka. Niin nytten kanssa pitää olla tosi tarkkana, että joka aina kun ottaa irti, puhistaa. Ja mä puutarhaletkusta laitoin nytten päälle semmoset suojat, että kun rengasta ottaa irti ja pois, kun on erittäin pehmiäkin rautaa kaiken lisäksi, niin ne kyllä saa meneehen. Ja sitten jos käy niin, että menee rikki tai jenkahan tulee jälkeen, ottaa mutteria, tekee rautasahalla sinne 4-6 uraa ja pyörittää sillä sitä ees takaisin, niin se kääntää ne jengat pystyyn ja putsaa sen. Tämä meni niin huonoksi, että sinne piti uudet jengat ja ne on takaa
puolelta hitsattu paikalle, niin mähän käytiin tämän tuolla mullikoululla koneistettavana. Ja niin kiituumas, oli melko vaikea homma. No, se kuitenkin, niin kun sitä napaa tarvii, me vaan otettiin tästä vanhaan kunnon USSR-rengas ja hyvä koneeseen laitettiin ja se on ollut siinä, onkohan 5-6 vuotta ollut ja se nyt poksahti. Näistä menee sisukumi rikki ja se sitten vie sen päällykumenkin mennessään. Jos olisi oikein tarkka isäntä, ei 10 vuoden välein ottaisi kumeet päältä ja laittaisi uudet sisukumit, niin nämä olisi ikupäiväiset. No, kerta meillä tässä oli ihan hyvä pelarusrengas. Varmaan samassa tehtaassa valmistettu, mutta eri vuosikymmenellä. Niin. Vaihettiin tuo rengas tästä, ja tämä sitten tuotiin tähän tämä teli. Ja. Sitten tuli tähän laitettua uusi rengas, niin siinä nyt on taas varalla ja se saa asua tässä telissä. Niin tätä on vähän helpompi siirrellä ja löytyy sitten, kun sitä tarvitsee. Ja mä ajattelin, että jos sen vaan jättäisi renkahan erikseen varastoon, mutta ihan sama, pysypähän tuossa. Joo, sitten se yleensä menee, että se tuosta kohdasta tuo sisukumiin, tukikumiin kuluu poikki. Se tuossa on tuo leskentekijä vanteen reuna, niin se ajan myöten hiertää tuossa tukinauhasta läpi ja puhkaisee se sisukumiin. Ja se sitten vie tämä. Tässä muuten on semmonenkin näköjään, että joo, näissä vanahoissa, näissä on engineeri tehnyt tuon venttiilin tuolla lailla, mutta tässä se on tommonen, että jos se vähäpä, tässä onneksi on tuo palikka hitsattu, että se ei pääse pyörähtämään muuta kuin tuosta tuohon, jos se on se pannoissa sutia lyö. Mutta jos se ei olisi, niin se napsaisi tuotava sitten venttiilin poikki. Joo. Tässä on tuo hyvä kone, hei. Alkuperäinen napa. Siinä on nyt paikallaan tämä vehke orkkisnapa. Kyllä se ei huomaa, että on vähän kankiasti pyörii. Sitä mä ihmettelin, kun tässä on noin tiukka tuo sovitus. Onko tämä se renkaassa jotain omituista, kun täältä kahtoo tämä van jarrurumpu on heti sentin ulompana kuin tämä vanne. Tässä niin tuo vanne on jopa sentin jarrurumpua tännempänä. Noita jarrupaloja ei kannata mennä hivohoja snorttaa. Siellä ei ole kyllä liikaa jarruteltu. No, saa nähdä, että onko tästä ikää enää tuota niin ICPM laveti alustaksi, mutta tuota niin saa nähdä. Pystyykö tätä ikää käyttää mihinkään, tämä on niin pahansa hapeensa. Kyllä mä sinne laitoin tuohonkin uuden rasvanipaan ja pistin nyt rasvaa joka paikkaan, että se ei ainakaan ruostuisi sieltä, mistä ei ole hyvää ruostua. Tämäkin ihmeellistä, mä en voinut uskoa silmien, että täällä vielä mikä S-kampi kääntyy. Ja no, vielä niitä ei ole ikään edes käytetty, kun niissä ei ole mitään semmoista systeemiä. Joo. Tästä tulisi vielä kovaa siitä vaihtoalusta tuohon, niin rupeaa tänne vääntämään. Jaa, mitäs muuta? Niin, tässä muuten on, jos nyt olisi joku oikein poliittinen ihminen, voisi miettiä, että onko tässä kulutusyhteiskunnassa jotain vialla.
Upoa uusi tuommoiseen perus peltilaitakärryyn rengas. En nyt muista mitä makso. No, se makso sen verran kuin makso. Sitten jos tuo menisi rikki ja tekisi niinku mä teen tämä aluksi niin vaivalla ja rakkaudella maalasin vanteen. Siellä nyt on joku smegmat vähän valunut reiästä, mutta maalasin vanteen, että nyt on kiva laittaa uusi kumiini. Ensinnäkin isolla kumikorjaamolla ei ole hyllysä peräkärryn renkahia ja sitten jos ne rupeaa tilaahan ja asentahan, niin se on sillä lailla kuin 20 euroa hintaeroa, että korjaako vanhaa ja ostaako kokonaan uuden, niin se oli vähän sitten no-braineri, että ostetaan nyt se uusi. No kyllä hän pisti vähän tympässä, kun vaivan näki. En mäkään nyt tässä mitenkään ruvennut peiliksi tää hivomahan. Likaiseksi osaa se tehdä kauhia jäljiä, voi. Nää se fosforihapolla ja Rostec Super pohjamaali ja aito Mirano oli kyllä semmonen maalipurkki, että se vaikutti aivan joltain limonaadilta. Sanotaan nyt vaikka näin perheystävällisesti. Mihinkähän mä sen laitan? Tässä! Niin kuin joku kaveri joskus sanoikin, että niitä on moneen kymmeneen vuoteen ollut näillä logoilla, mitä nämä mun maalipurkit on. Warning-teksten. Jaa. En tiedä. Aito Mirano. Tässä on tämä vähän uudempi malli. Kun se on logoosa erua. En muuten tiedä, tekeekö Mirano enää ollenkaan valmiiksi värillisiä maaleja, kun mä kävin rautakaupassa, että saisiko punaista Miranoolia, niin he rupes kysyä, että minkä sävyys, mutta ei kun punaista. se, että kun niillä on mitään valakosta vai kirkasta, minkälainen se raaka maali onkaan, että he siitä niin sävyyttää, että ei enää saa niinku valmiiksi värillistä purkisäätä. Jaa, siinä on mun maalinurkkaus. Mutta justi uuttakin valakosta maalia. Mä en vaan enää tiedä, mihin mä oon sen laittanut. Miksi se mukaan täällä sitten on? Ei näköjään. Ei näköjään ole. Pitäis nuo mun nivelakseli projuuki saada päätökseen. Eli tämä oli tuo etukoneen akseli, mistä putke korkkas. Ja tuo toinen on sitten tuo Akronikin akseli. Mutta tässä on tämä laajakulma pää. Mä vähän mietin, että jos tuosta tuo mutiika vetäisi rälläkällä irti. Napsia. Siirtäisi tai vaan tuon haarukan tuohon. Kun se, tuo putkien vaihto-operaatio, no se on oma operaationsa, se on vähän, että eheänä on hyvin vaikea saada putkia irti. Että mä, nyt ajatte, että mä vejän tuon hitsisauman tuonne sisälle, saa tuo nysään kaivettua tuolta ulos. Ja sitten mä ajattelin, että mä tämän putken ottaisin tuon haarukaan irti ja siirtäisin tuohon. Mutta sekin on vähän IKH-tutoriaalissa ja se yhdellä sormella painoi sen haarukan paikalleen ja semmoisella 12 voltin vanhalla makitalla yhdellä käällä porastua tai reijä ja se tuli millilleen kohdalleen, että kun kerran pienellä pallovasaralla napautti putkisokkahan, niin se oli valaamisen. Niin, se on vähän, että
Voi olla jopa, että joutuu tuo haarukaa ottaa irti. Irti, että saa prässi saa painaa tai sitten tehdään jenkatangosta. Niin kuin yksi oli, että laitetaan jenkatanko tuonne putkeen sisälle. Ja siinä sitten pultilla ja mutterilla vetähän. En kyllä tiedä, sopiskohan tuo tuohon mun IKH Special rässihin. On kyllä, no kyllä se, se on oikein, sanotaan nyt hintaiseensa rässi, että öljyä se on vuotanut uudesta asti. Mutta mitähän muuta? No, oli tässä vielä semmonenkin, että tuo paalaa ja se on sopimukseen irti. Mennäänpäs tällä mun komialla työpyörällä. Mä kävin tuota tallista hakemassa tämmösen vanhan fillari. Pesi ja fiksasi siitä jarrut ja vaihteet ja tämmösen hienon laatikon vei tukevasti kiinni, niin hyvä kun menee tonne toiseen päähän tilaa ja näin pitää jotain korjata ja laittaa työkalut tänne. Justi mä löysin, mä taisin jo aikanahan videota tehdä tämmösen jonkun, mikäli 50-luvun työkalupakki onkaan, niin toi oikein niinku tehty tänne. Ties tekis vielä yhden lisää ja laittaa se toiseen reunaan. Ois porvari. Siinä kaverille mainostin tätä mun rasvarässipöytää. Mä oon tästä monta kertaa on videota ottanut. Voin kyllä suositella, ei oo tuota ne rässit sitten sotkimassa paikkoja. Ja vielä jos vähän sen tekis, niin nuille hylsylaatikoille vähän jotain tilaa telinettä, niin sinne vois käyttää roskiksena ja tuon käteen, että muuten kun nakkaa sitten kun on täysi, niin nakkaa koko roskiksena ja päivineen pois ja se lyö uuden laatikon tilalle. Mutta joo, siinäpä on, jos joku haluaa kopioja. Mä vaan vanhaa tein itse säästinpöydän ja siihen tein tommoseen, mihin rässit laittaa ja rasvalaatikot tuossa. Ja, mutta siinä ei kannata, niin kuin mä mulla on noita työkaluja, kun noista tippuu öljyä ja rasvaa, niin se on sitten kaikki semmoisessa mukavassa. Mä en saa vanahoissa pyörinä, se on ankara tää pieninkin välitys. Saatiin sitten isoimman laittaa, niin ei tällä meinaa päästä mihinkään. Mikä siellä nyt jäi rapaahan renkaaseen? Tää joo, täällä kävi kuule Klaasin Exodus. Kaikki toimi täysin ongelmitta. Siihen asti, että mä lopetin työnteon, kävin kotona ja lähdin jatkaa. Ei enää tullut virtoja tuohon paalaajan näyttöhön. Ja siinä sitten oli kauhea kiire ja hätä 20 hehtaaria maassa ja nää peruskeissini. Niin. Sitten huoltomies saatiin, ei ihan seuraavalle, mutta oliko sitä seuraavalle päivälle. Ja se löysi, että täällä, tuo laatikko, siellä on joku ns. Pääsulake. Se on vaan autosulake, kahdessa johossa apikoliittimet ja siinä oikein niinku, selässä joku sama sähkömies Klassilla töissä, joka on tehnyt monen amisautoon autoradioon laittanut, niin. Se komia sulake siellä, se oli palannut. Huoltomies nakkas uuden sulakkeen. No niin, nyt tulee näyttöön virrat ja lähti menee. No, mä lataasin tänne säilöntäainetta, ettei pöntön täyteen ja kauheat eväähät ja kauimmalle pellolle lähe ja perillä sitten mietin, että mikä on, kun en saa laskehen tuota häntää. Ja
paalinkentä. Ja sitten mä kokeilin, niin ei mikään hydraulinen toiminto, tai kun sähköhydraulinen, mitä näytöltä käytetään, niin ei toimi. Ei saa noita muovitelineitä alas, ei mitään. No ei muuta kuin takas kotiin ja huoltomies kanssa tätä monta päivää tutki. Ja sitten he keksi, että sieltä on se päätietokone. Eli tässä pitäisi olla semmonen vähän niinku joku auton moottoriohjaimen näköinen laatikko, mihin menee tommonen ankara liitin kylkeen. Joku korrikin löytänyt, on jännä. Joo, mene sinne reikään. Sielläkö on sun pesä? Näköjään. Joo, että siinä oli semmonen päätietokone rikki. Ja uudestaan ei ole vielä kuulunut, milloin tulee. Ja. No, siinä sitten loppujen lopuksi piti urakoehtiellä teettää. Niitä tuli joku vielä 300. Oliko lähellä jopa 400 paalia, niin tuli. Tämä on tässä. Mulla välillä oli massikka irti, että se aina heti on vähän niin kuin linja-auto, kun tupakii sytyttää. Heti kotti massikan palaajaa ja sitten se soittaa huoltomiestä. Joo, en tuli sitä palaajaa, nyt taas värkkäähän. Ei muuta kuin takaisin palaajaa. Niin. Se on nyt saanut olla tuossa tuo raktori. Mutta joo. Täällä olisi tämä maailmanlopu rullasysteemi. Täällä on kans tehty oikein fiksusti, ettei laitettu tuo ketju tuohon tuon eteen. Se on muuten samanlainen komia suojaus, mitä mulla tuossa. Se on vielä tämmönen, pari peltikattoruuvia laitettu. Turvallinen on turvallinen. Joo. Vai on mulla paskaset hallit, niin ne sanoo siinä yhdessä videossa. Että. No. Se on sitten, kun tätä rupeaa siivuahan, niin se on, että siirretään kaikki romut täältä tuonne toiseen. Ja sitten kun sitä ruvetaan, siellä siirretään kaikki romut sieltä tänne. Oi, mulla on tässä oikein nightbreakerit. Ostin muuten Opelin joku plus 200% suurteho halogen poltti. Se kyllä varoitti, että nämä ei tuu pitkään kestää. Mä sillä paljon ajelikka. Joo, pitäis tässä tuo pajailukki saa ja nyt valaamiksi. Mulla on molemmissa autoissa värkkäämistä. Tuohon Volvoon pitäis apulaitehiina vaihtaa ja öljyt ja samalla kahtuu, että onko siellä ne apulaitehihinan kiristeet. No mä en tiedä, onko tuossa sen moottori saa, mutta vissiin. Jakoremmilla olevissa Volovoissa, niin se apulaitehihina, kun se napsahtaa, se menee sinne jakopäähän. Ja vie moottori mennessä, että se on oikein mukava. Joo. Mä ajattelin, että vois tuo sevoottaja ottaa perästä. Perästä, että saa tuo pihan keskustaa taas tyhjäksi. Miettii, mitä sitten tuolle Taavetille tai Taavetin kanssa tekee.